Jotain V-kylönen leikkii tässä. En mä tiedä. Joo, mä en varmaan pääse toiselle kierrokselle. Voi saatana. Vittu. Nyt hei, hei, kaksosuta paikalla. Ei vittu, ei. Jumalautta. Kun en mäkään saa selvää vittu. Teidän pitää aina tunnistautua aina kun te alatte puhua, et kumpi alkaa puhua vittu. Näin ole, se on selvä. Okay, the safety car is out. The safety car is out. We need to form up at a reduced pace. Keep a close eye on that delta time. Make sure to keep it positive. Näin. Mind that front wing. It'll need replacing if it takes too much damage. A new strategy is available on the MFD. Racing as you leave the pits.
please. Ylikuumenee ja että se sammuttaa itsensä. Niin mäkin mä tiedän kyllä mikä siinä on. Tai niinku noin suurin piirtein mikä siinä on. Boys! Woo! Come on! Oi että... Vaikeuksien kautta voittoa kyllä. Siis ei oo parempaa fiilistä.